Mentiin tässä Jaakon kanssa baariin. Aamupäivä, pöytipäivää, vittu pienellä. Näitä isoja bonkareita. Oli kuulemma siinä se oli hilturama, mikä vittu kaivos kyllä nyt. Oli kuulemma siinä saataan Lutakasta kalat istuu, se joku istuttanut ilmeisesti kalojakin. Tai sitten me oli ton pesuhommia kaveri edettiin, mä kyllä tohon oikein usko. Mutta, siinä on joku kaloja. Ei mitään, tääkin grilliprojekti Nova Kitchen edistyy. Sitten on useita verkkoja keskelle ja mutteri suola, ruudupuutti. Teepä se lämpökarkkuja, siellä on mutteria.